No niin, otas käsi pois housusta, korvat höyrylle, mulla on sulle tärkeät asiaa. 24. päivä toukokuuta, eli nyt tiistaina, alkaa mun kuukauden mittainen live-lähetys. Kyllä live-lähetys, joka kestää mahdollisesti jopa 31 vuorokautta non-stoppina. Mikä vitu juttu tää on? Oh, anna kun mä kerron sulle. Tän shown löydät testoriginal.com-verkkosivulta. Live pyörii koko ajan. Tiistaina alkaa ensiksi 24 tunnin live-lähetys. 24 tunnin live-lähetyksen jälkeen alkaa kello pyörimään ja jokaista uutta seuraajaa nähden kellon tulee lisää aikaa. Ja jokaista subausta nähden kellon tulee vielä enemmän aikaa. Elikkä mitä enemmän ihmistä alkaa seuraamaan ja tulee sille kyseiselle kanavalle, sitä pidempää show jatkuu. Tiettyjen subausetappien välein mä joudun aina tehdä ja suorittaa jonkinnäköisiä tehtäviä. Yksi ensimmäisistä tehtävistä on se, että mä ostan McDonaldsista 100 juustohampurilaista ja mä lähden antelemaan niitä tuolla Florianopoliksen keskustassa ihmisille, josta tulee aikamoinen meininki. Eli me lähdetään toteuttamaan kaikennäköisiä tehtäviä ja mitä pidempään tämä show jatkuu, sitä rankemmaksi nämä tehtävät muuttuvat. Hampurilaisten ostosta, lävistysten ottamiseen, tatuointiin, jonka te yleensä päätätte, minkä tatuoinnin mä joudun ottamaan, brassijitsuottelua, nyrkkeiluottelua, mä joudun ostaa auton ja lähteä roadtripille, muuta leikataan lopuksi jopa parta, kulmakarvat pois, ja mä joudun viettää vuorokauden kodittomana tuolla Florianopoliksen keskustassa, joka nyt on itsestään jo aika vaarallista, nimittäin sieltä tulee aika nopeasti crack niistä puukosta, kun ne näkee, että mulla on iPhone kädessä. Eli vuosisadan show on tiedossa. Tehtäviä on kuitenkin lukuisia ja nämä tehtävät sä näet testoriginal.com-verkkosivulta. Siellä on koko tehtävälista. Kaiken näköistä sekoilua tulee olemaan, hauskaa tehtävää, ihan kasuaalia tehtävää, vaarallista tehtävää, kivuliasta tehtävää. Yksi tehtävistä on se, että mut puetaan transuksi ja mä joudun lähteä tonne liftaamaan, joka on aika sekopäistä touhu esimerkiksi. Elikkä vuosisadan show on tulossa. Minä hetkenä hyvänsä te voitte vaan avata tän mun live-lähetyksen, katsoa mitä mä teen. Jopa yöt kun mä nukun, niin mä joudun kuvata. Ainoat hetket jolloin ei kuvata on kun mä käyn paskalla, suihkussa. Enpä tiedä miten tuota seksiä tullaan harrastamaan, joku kikka senkin varmaan keksitään, mutta kaikki selviää ajallaan. Tervetuloa live-lähetykseen, kerro tästä kaikille. Ota tää klippi, tallenna se ja lähetä vaikka Instagramissa sun friendille, jaa tätä konseptia. Sä voit jakaa tätä ideaa ja tätä linkkiä esimerkiksi sun kaverille WhatsAppiin. Mitä enemmän ihmisiä sinne tulee, sitä pidempään tää show jatkuu, sitä rankemmaksi tää show menee. Eikä kaikki ihmiset voi hypettää, supporttaa tätä jatkuvaa live-lähetystä Big Brother-tyylisesti ja vaan kertomalla sitä kavereille, joten tiistaina alkaa, katsotaan kuinka pitkään show jatkuu, mitä kaikki me joudun tekemään, kuinka pahasti mulla tulee päänuppi hajoamaan, koska se on psykologisesti aika helvetin rankkaa, kun sä tiedät, että koko ajan joku kattoo sua, en pysty edes nukkumaan rauhassa. Aamustontikset tulette näkemään sinne päin, eli nähdään livessä, eikä siinä sen enempää, että show must go on. Mä haluun nähdä miltä mun silmät, mitä mun silmissä tapahtuu kun se lähtee. Nyt. Kaikki hyvin? Rate how high this fucker is on scale of 1 to 10. Kyllä mä sanoin, että nyt mennään sinne 8-9 kyllä. Ei ole mitään käsitystä niin kuin
mitä mun keho on tehnyt? Mun henki on poissa. Ei mitään tai se ei mä oon tajunnut silloin. Se on katoin se saamaani jo vienyt sitä. Kiitos followista, subista Jolle. Kiitoksia supaamisesta. Marventuresin veti ajahuaskaa ja se on se meidän alkuperäinen se uskonto. Sitä me tehdään ehkä kerran kuussa sitä ajahuaskaa, mitä Marventuresit teki. Tää on, niin kuin, tää on laillinen uskonto täällä ihan, että aina kun mä menen noille matkoille, niin niistä on, niin mulle kerrotaan jotain, mitä mä teen. Niin siitä mä noudatan niitä ohjeita. Mutta tuommoisissa turvallisissa olosuhteissa, täällähän näitä on käytetty vuosituhansia, että nämä lääkkeet on ollut täällä ennen meitä, ennen lääketiedettä, ennen laboratorioita, ennen yhtään mitään tällaisia osittain hyvinkin materialistisia ja bisnekseen liittyviä niin kuin, juttuja. Niin oikeissa niin kuin käsissä näitä hommia toteutettuna, niin mä en ole kyllä kuullut yhtään tapausta, että kellekään olisi niin kuin mitään käynyt pelkkää positiivista, vaan... Nyt lähtee. Gania Landiin. Io acho meu amigo de Finlândia adorei Brasil. Muito bom. Let's just write here. Boa atividade. Eu não vei treinar 2 semanas porque eu estava doente. Yes. Mas muito bom. Agora. Okay, we have a chance. Nyt pinkit on alku vittu. Ai, mahtavaa. Voi. Miten meni lento? No siis hyvin, mutta ei ilman kommelluksia. Mehän jaksaa tänään alkaa juhlitaan muutama synttäripäivä. Onko synttäripäivä? Tänään synttäri. Onneksi olkoon! Voi olla, sä sait tämmösen synttärilahjan. Onneksi olkoon! Noni, hei! Ai siinä mennään kotiin, avataan viinapulloja. Paljon onnea vaan. But he's a big dude. Let me show you. If you watch how tall I am, and I'm a tall girl. Siellä näkyy toi vastaranta, tai toi manner. Mut siis niinku tuohon kahdella, niin tuolla näkyy semmonen jossain semmonen helvetin pitkä ranta. Anna sille ne rahat vaan, mitä sulla on siellä. I'm like my brothers. This like no, ihan vitukka kujal täällä kaikki. I love you, mother. Hey, mother. Ykkösestä viitoseen, kuinka kuuma on chatti kirjoittanut. Ykkösestä kakkoseen, vittu. 5165. Timo huutelee vaan moi. Mistä toi vitun commando pitää? Mä tunnistin sen, mutta se ei tunnistanut mua. Tää äijä panee. Mandale kuka juu, mandaloja. Mandale kuka. Kannattaa seurata meitä kännissä läpää, niin saattaa päästä vahingossa tänne. Partsi. Aika tähe. Tää on kyllä wow. Oikeastaan tossa tilanteessa, niin jos joku ihminen tekee jonkun hyvän jutun sulle, niin se voi olla oikeesti aika iso juttu. Ihmisiä on kuitenkin, vaikka ne olis kuinka narkoseita, niin mitä tällaista. No. Muito obrigada. Grazie. Mello on kävettäni. Se tuli tänne toopapakke piiloon hytkymään, kun näkee tänään näyttäytyä mun seurassa. Nama vaihto. Rolli! Trolli on tuon kameran päällä. Trolli on the camera päällä.
need no fakes, don't need no phonies, no, no, no. Need no snakes, no only homies, down for show, on go, go, go.